Mä oon sanonut, että tämä on pikemminkin näyttely Dalista kuin Dalin näyttely. Dali on niin monipuolinen hahmo. Ensinnäkin tietysti surrealistisen taiteen perustaja hahmoja. Hänen 30-luvun teoksensa ne on äärettömän tärkeitä taidehistorian kannalta, äärettömän arvokkaita isojen museoiden kokoelmissa. Mutta sitten toisaalta hän teki niin paljon. Hän teki kaikkea mahdollista. Tietysti taiteen saralla hän teki surrealistisia esineitä, grafiikkaa, maalauksia, veistoksia, erilaisia installaatioita, mutta toisaalta hän lavasti oopperaa, teki näyteikkunoita, mainoksia, suunnitteli chupa chups, tikkukaramellin kääreet ja kaikkea tämmöistä, mutta oikeastaan hänen merkittävin taideteoksensa oli hän itse. Eli hän oli, voisi sanoa, niin kuin pop-taiteilija ennen kuin pop-taidetta keksittiin tai tämmöinen Facebook-ajan hahmo ennen internetin keksimistä. Hän niin kuin teki omasta hahmostaan tavaramerkkinsä. Ja oikeastaan Dali on, jos mietitte, että kuka voisi olla maailman historiassa sellainen taiteilija, jonka kuvan oikeastaan kaikki ihmiset tunnistaa, niin Dali ehdottomasti. No joo, tämä sisältää kyllä Dalin alkuperäisteoksia, mutta ne ei ehkä sillä lailla ole tässä nyt niin pääosassa, että on enemmän tämmöinen installaatio yhteen teossarjaan keskittyvä installaatio, jolla me halutaan kertoa nimenomaan siitä vanhasta Dalista, ei siitä 30-luvun supertaiteilijasta, vaan tavallaan jo maineensa harjalla olleesta, vähän ristiriitaisesta hahmosta. Dalin vaimo Gala syntyi Venäjällä, mutta emigroitu sieltä aika pian sitten Länsi-Eurooppaan. Ja hän oli 20-luvun, 30-luvun Pariisin surrealismipiireissä semmoinen jonkinlainen keskushahmo, kuningatarhahmo. Että hän meni naimisiin runoilija Paul Éluardin kanssa, mutta sitten Éluard erehtyi tuomaan Galansa tapaamaan Dalia Espanjaan ja melkein sille tielle rouva sitten jäi ja hänestä tuli hirveän tärkeä. He lyöttäytyi yhteen ja Gala oli aina Dalille hirveän tärkeä hahmo. Että Dali itse sanoi monta kertaa, että Gala pelasti hänen henkensä tai pelasti hänet tulemasta hulluksi. Me nähdään Gala hirveän usein Dalin teoksissa mystisenä, usein myös hyvin eroottisena hahmona. Dalin jälkimaineeseen vaikuttaa monta asiaa, että hän sai erilaisia hysteerisiä kohtauksia. Hän oli inhottava egoisti. Hänestä ei niin kuin, että hän esimerkiksi vieraannutti itsensä näistä Pariisin surrealistipiireistä aika tehokkaasti jo silloin toisen maailmansodan aikana. Joku André Breton kutsui Dalia pöyhkimykseksi, joka kuulee vaan omien kiiltonahkakenkiensä narinan, tai George Orwell, joka arvosteli Dalin elämäkerran tuoreeltaan, niin kuvasi häntä nimenomaan tämmöisenä egoistisena, jopa rivona hahmona. Toisaalta hän oli poliittisesti kiistanalainen. Esimerkiksi Pariisin surrealistit syytti häntä natsien suosimisesta. Jos katsotaan Dalin taidetta, kaikki arvostaa niitä 30-luvun mestariteoksia, mutta sitten se erityisesti myöhäistuotannon teostulva. Dali sanoi, että hän haluaa, että hänen teoksiaan myydään jokaisessa tavaratalossa ja todellakin teki ihan loputtomasti duuneja. Aina kun hän teki grafiikkaa, niin vedokset oli isot ja veistoksista tehtiin paljon valoksia. Häntä ei tuntunut häiritsevän esimerkiksi väärennökset, että hän teetti grafiikan arkkeja niin kuin valmiiksi nimikirjoituksillaan ja niihin on myöhemmin sitten ollut helppo tehtailla uusia teoksia. Tietysti koko se tavallaan, että jos katsotaan koko tätä modernistista taidehistoriaa, niin kun lähdetään tämmöiselle surrealistiseen ilotteluun, niin nämä tämmöiset spartalaisemmat taiteen muodot ovat vähän niin kuin ylenkatsoneet sitä Dalin isoa tuotantoa. Mutta Dali, mun mielestä mua kiinnostaa nimenomaan tämä myöhäisvaiheen Dali ja se teostulva. Mä oon kutsunut sitä vähän leikilliseksi, että hän synnytti niinku
taiteensa ympärille tämmöisen oman kulttuurisen ja visuaalisen universuminsa. Epäröin käyttää sanaa universumi, mutta toisaalta Dalin megalomanialle mikään yksittäinen maailma ei riittäisi. Että tavallaan se koostuu toisaalta taideteoksista, monentasoisista taideteoksista ja sitten se koostuu erilaisista esineistä, joihin hän antoi lupia tehdä kaupallisia tuotteita milloin mitäkin. Ja sitten siihen kuuluu mukaan myös nämä väärennökset, joita maailmalla tulvii. Et se on niin kuin ainutlaatuinen ilmiö mun mielestä maailman taiteen historiassa. Le Dîner de Gala, joka on tämä grafiikan sarja, jonka ympärille tämä näyttely pitkälti rakentuu, se on mielestäni todella mielenkiintoinen. Dali teki sen 73 tai siinä 70-luvun alussa ja antoi luvan julkaista keittokirjan sen ympärille. Ja se keittokirja tehtiin, kaupallinen kustantaja teki sen, on vähän epäselvää, että mikä oli Dalin oma rooli sen varsinaisen kirjan tekemisessä, mutta tämä grafiikan sarja 12 grafiikan lehteä, ne on hieno sarja mun mielestä, että niitä pidetään usein, sanotaan, että ne on Dalin grafiikassa ihan huippua. Dalihan oli kokenut kirjankuvittaja siinä vaiheessa jo, mutta näihin hän panosti mun mielestä aivan erityisesti. Ja se on oikeastaan kiva katsoa, koska hän oli todellakin niin kuin vanha mies silloin jo. Ja kun katselee niitä, niin niissä on kaikki se Dalin taiteen rikkaus, mitä Dalin taiteesta yleensä löytyy, niin kyllä löytyy näistä. Että siellä on sitä kuolemaa, erotiikkaa, vihaa, surua, ihmistä, eläintä. Paljon myös semmoisia niin kuin tuttuja aiheita hänen aikaisemmista teoksistaan, että mä katselen sitä mielellään vähän semmoisella retrospektiivisella katseella, että sieltä löytyy viittauksia hänen niin teoksista, visuaalisia viittauksia kuin teosten nimistä esimerkiksi löytyy viittauksia hänen isoihin duuneihinsa. Tämä keittokirjahan tuli ja meni, siitä otettiin aika pieni painos ja se myytiin nopeasti loppuun. Näitä grafiikan lehtiä, niitä liikkuu silloin tällä maailmalla. Ne ei, niin kuin mä sanoin, että ne ei ole sitä Dalin niin kuin arvokkainta tuotantoa, että niiden hinnat ehkä liikkuu jossain 50 000 eurossa yksittäisten kappaleiden tällä hetkellä. Mielestäni se on hieno anekdootti Dalin uralla ja me haluttiin tehdä siitä tällainen vahvasti lavastettu installaatio ja laittaa ne esille tänne Mänttään. Niitä kyllä kelpaa katsella.